No niin. Tervepä terve. Tässä on Coca-Cola ja tässä on kahvi. Mä otan kahvi ja myöhemmin sitten Coca-Cola kokista. Tää ei ole kovin hyvä yhdistelmä. Mutta ei se meitä haittaa. Eihän. No niin. Mennään asiaan. Minun nimeni on Bong. Ja jos oikeasti haluat tietää kuka mä oikein olen, niin Bonkosol. Niin minut löydää ihan mistä vaan. Eikä mulla ole mitään niin salattavaakaan. Saa tutustua ja saa soitella ja saa tulla juttelemaankin jos haluaa. Ihan niinku, miten mä nyt sanoisin, vapaa mies, että minun syliini saa tulla. Okei, no niin. Joo, mä oon Bong ja ikä on 24. Toukokuussa sitten täytää 25, vaikka että uskoisikaan. Niin. Mä asun nyt tällä hetkellä Keski-Pohjanmaalla. Olen tullut Suomeen vuonna 2005 toukokuussa ja nyt vuonna 2016 tammikuun niin melkein 11 vuotta, mutta ei ihan vielä. Ja olen kotoisin Kambodsasta. Ja minun äidinkieleni on jarai ja olen jarailainen, vaikka olen kotoisin Kambodsasta. Niin kuin huomaat, puhun suomea vähän huonosti, mutta ihan kohtalainen. Mä toivon kovasti, että saatte edes vähän niin kuin selvää sanoistani, lauseista, että joudutte niin kuin miettimään, että mitä helvettiä tuo oikein niin kuin sanoo. Tai ainakin osaan kiroilla. Pahoittelen siitä jo etukäteen. Joo. Mä oikeasti toivon, että ymmärrätte mitä mä sanon. Ja voi olla, että sanon epäselvästi. Kerron sen jo etukäteen ja varoitan. Mä olen tässä kameran eessä tai niinku puhelin. Mä kuvaan nyt puhelimella. Voi olla, että kuvamateria huono laatu, mutta ei se siitä haittaa, koska me halutaan vain kuulla sanomaa tai niinku historiaa ja tarinaa ja tämmöistä. Ei sitä videon laadun takia. Toivottavasti se ei haittaa teitä. Niin, olen täällä kertoakseni teille rahaa peliriippuvuudesta, ihan niin kuin omasta peliriippuvuudesta ja omasta pelihistoriaa ja pelikokemuksesta ja mitä siitä tuli ja kuinka se tuli ja näin. Ja toivon myös, että niin kuin minun kertomukseni auttaa muita peliriippuvaisia ja saisi heidät miettimään, ymmärtämään ja toivon myös, että he hakisivat itselleen apua. Se on kaikista tärkein. Ja mä uskon, että sinä pystyt siihen.
olla pelaamatta ja lopettaa kokonaan se pelaamisen, jos vaan tahdot. Se on vaan kova halu. Sanokoon muut mitä haluaa, mutta sinä sen päätät, mitä teet asialla. Kyllä. Pidä kädestä kiinni ja pidä siitä lujaa. Eikö vaan? Siitä lähtee. Yes. Mä laitan itellä tämmönen pieni lappu, jossa lukee, että tää ainakin itellä apuväline, että mitä kannattaa kertoa ja miksi kannattaa kertoa ja mistä asiasta yleensä peliriippuvaiset niin kiinnostuvat tai mistä yleensä niin asiasta jää miettimään. No, oikeastaan niin tämä video sopii se ihan niin kaikille peliriippuvaisille, heidän läheisille ja niin edelleen. Myös peliriippuvaisten ohjaajakin voi tarvita minun kertomaani muiden videoiden, tarinoiden niin apua siihen, niin kuin, miten mä nyt sanon, rinnastetaan siihen. Jos tästä videossa saa apua, niin saa käyttää. Se on luvallinen minulta. Ja minä en kysy keneltäkään apua. Ei. Sorry. Tarkoitan ei. Lupaa. Joo. No niin. Lähden kertomaan siitä, että tämä. Että mistä se alkuu ja mihin se niinku jatkuu. Ja sitten siihen tähän päivään asti, että mitä mä teen ja mitä mä asialla teen ja mitä minun pitäisi tehdä sitten jatkossa. Ja miten mä selviäisin peliriippuvuudesta ja niin, pelihaluun kanssa taisteleminen ja miten siitä voi voittaa, että ei lähtisi siihen pelaamaan, toteuttaa sitä, mitä ajattelee. Sä voit kieltäytyä, vaikka ajattelee, että nyt mä lähden pelaamaan. Siihen aika iso kynnys kumminkin, että lähtee sinne pelaamaan. Sä voit kääntyä pois, vaikka peliliikkeen ennen astumista siihen ovesta sisään. Silläkin hetkellä voi pelastua, jos vaan mietit tarkemmin, että miksi menet sinne ja miksi tuhlaisit rahaa siinä. Jos järkevästi osaisi ajatella, niin jos sä onnistut, niin sä ehkä kiität sillä hetkellä, että sä onnistut olla pelaamatta ja voitit se pelihalusi. Joo. Yritän hakia tätä suomen kieliä oikealla tavalla, mutta en osaa. En vaan osaa. No niin, eli 1. Myönnä itsellesi, jos olet peliriippuvainen. Minun piti sanoa, että jos
koet olevasi peliriippuvainen tai koet niin, että sinulla on jonkinlainen peliraha-ongelma, sinun pitää myönnä sen, että sä olet ja sulla on ongelma rahapelaamisen kanssa. Ja siihen kannattaa sitten tarttua apuun. Joko kerrot ongelmastasi kaverille, no ehkä se niinku aluksi voi olla se paljon helpompi, että kertoo niinku kaverille. No en tiedä. Se on henkilökohtainen, että jotkut on helppo kertoa kavereille. Jotkut sitten haluaa kertoa suoraan niin kuin asiantuntijoille sitten, tai lääkärille. Ihan miten vaan vanhemmille voi kertoa ja he sitten voivat auttaa sua sitten pääsemään joko pelistä eroon kokonaan tai sitten saanko sinut tai voivat auttaa siihen, että edes vähentäisit se pelaaminen. Eikö hyvä? Hieno asia. Kun sä koet, että tarvitset apua ja sitten sä voisit hakea sitten se apua kysymällä. Jos tunnet jonkun, joka tietää, että mistä voi hakea tai voi kysyä. Nykyään on olemassa nettejä puhelimella ja voi soittaa ja tälleen. Jos et ole kuullut semmonen niinku peluri, se on aina auki. Itse asiassa ei ihan niinku ympäri vuorokauden, vaan jostakin, oliko se 9-6 arkisin. Mutta siihen aina voi soittaa sitten ihan ilmainen. Ja voit keskustella ihan mistä vaan. No, mielellä siitä peliriippuvuudesta. Ja siihen sitten voivat ohjata sua, että joko menet niin lähempään päihdekeskukseen, hoitoon. Ainakin voivat niin kertoa sulle, että mitä sinun kannattaa tehdä ensimmäisenä. Ja siitä se lähtee, niin kuin mulla. Joo. Okei, nyt kerrotaan niin mun omasta historiasta. Niin ehkä helpompi uskotte, koska se on aina, koska se kaikki on totta. Niin se on paljon helpompi, että miten mä toimin silloin. Niin. Täällä on pikkusen vähän kylmä. Joo, minä olen täysin semmonen niinku peliriippuvainen, rahapeliriippuvainen. Kaikista pahin, mitä mä pelaan päivittäin silloin, kun mä pelasin paljon, niin rahapeliautomaatteja. Niitä jäi koukkuun. Niitä enkä voitanut koskaan paljon. Maksimia on joku 100. Niitä sain. Tuli voittoa. Sillä hetkellä tuli hyvä mieli. Mutta sitten kun taas meni. Eihän se kauan, kun sä painat sitä nappia ne 100 kertaa, niin sitä takaisin sinne. Joo. Se on nopea. Ja se pieniä voittoja, se hidastaa vaan sun rahaa menettäminen. Ja se saa sut sitten jäämään niin
koukkuu siihen tai jatkamaan se pelaaminen, että oho, kohta tulee iso. Ihan varmasti. Sä uskot siihen. No minä ainakin uskoisin silloin, että jos se pieniä antaa ja pitkä aikaa ei antanut mitään isoja voittoa, niin no tietenkin se tuli semmoinen kuvitelma, että no, kyllä se kohta tulee se iso päävoitto, kenties, koska ei voi tietää. No, se kyllä voi sanoa, että jos sä oot pelannut ja paljon pelannut, niin vastaus sä tiedät, että harvoin tulee sitten se päävoitto. Niin, kyllä, se on totta. Mä en välitä, että uskotteko te vai ettekö usko. Mä kerron sitä totta. Mikä on totta, mitä ei. Ja se on minun oma mielipidettäni. Se ei ole niin kuin teidän. Jos olette samaa mieltä, okei, se on hyvä. Ja jos on semmoinen asia, josta mä toimin väärin, niin älä teekö niin, vaan tehkää sitä, mikä on teille parasta. Eikö? Hyvä. Niin. Mä pelasin muistaakseni ensimmäisen kerran salella. Se oli 20 euroa. 20 euroa ja jostakin tulikin ihan varmasti tuli iso voitto. Oliko jo? No ei se iso, joku 30 euroa tuli. Kultajaskas. Jos kultajaska. Sitähän mä pelasin. Ja siitä sitten jäi 30 eurosta jäi koukku. Ihan tyhmä. Niin. Siitä koitui tosi paha sitten riippuvainen. Sitten 1,5 kuukautta uskalsin jo myöntää tai hoksasin, että nyt kyllä meni jo vähän yli. Jotenkin mä en vaan uskonut, että vietiin paljon aikaa siihen pelikoneiden kanssa tai siihen pelikoneen ääressä join kahvia ja samalle pelaan ja pelasin siis. Niin siihen meni sitten paljon aikaa ja paljon rahaa ja enkä jaksanut ottaa kenenkään yhteyttä. No vaikka mun kavereista yrittivät soittaa, että niin varmasti haluaa, että pyytää johonkin lähteä kahville tai pelaamaan jotain biljardia tai jotain. No, en tiedäkin, en kyllä vasta. Sitten kun tulee, katsopa, tuo soittaa pois. Ja sitten, koska halusin olla rauhassa siinä pelaamisessa. Se oli väärin, mitä mä tein. Se pelikone tuli sitten minun kaveri. Tuli mulle paras kaveri sitten. Paska. Se on mitä kaveri, kun se ei osaa puhua edes mitään, niin ja se vei multa hermot ja rahaa ja kaikkea. Niin, ja sitten sitten mä myönsin itselleni, että nyt mulla on ongelma pelaamisen kanssa ja taloudellisesti ongelma, vuokraa maksamatta ja lasku maksamatta. Siitä mä huomasin, että nyt menin jo liian pitkälle. Ja sitten sille yritin auttaa itseni siitä ongelmasta, laskun maksamattomista, että miten mä selvisin niistä
niin mä myin niin omaa omaisuutta. Omaisuus tarkoitan niin ihan vaan, jos teille olette rikkaita, niin teillä on varmaan se on vaan pientä teille. Mutta mulla oli iso esimerkiksi niin televisio, kitaraa ja tietokonetta ja mitä lähti irtoa sieltä, sählyvarusteet ja kypärää ja tämmöisiä. Niin kaikki lähti. Mä myin ne kaikki ja sitten pelasin kaikki. Puhelimiakin ja myin. Mä sain kyllä hyviä niin rahaa, mutta meni huonoon niin käyttöön ne rahat. Ihan perseestä. Niin. Ensimmäinen koska mulla ei ole ruokarahaa, niin mä kävin sitten semmonen kuin Mappi. Siellä Oulussa toimii semmonen Mappi, eli joku nuorten hanke. Joku tietää, joku ei tiedä, mutta kumminkin mä kävin siellä jossain sillä torin lähellä. Niin mä kävin siellä kertomassa, että mulla on tämmönen ja lasku jää maksamatta ja vuokra maksamatta ja eikä ruokaakaan. Ja piti myös päästä sinne koulukin. Silloin olin täydennyskoulutuksessa eikä mun keskittymiskykyykään niin ollut parhaimmillaan, vähän niin väsynyt ja tämmönen. Olin pitkään valvonut ja enkä saanut nukuttuakaan. Mietin paljon asioita. On muita niin mietittävää, että on työtön ja ei ole rahaa ja perhe on kaukana ja tämmönen. Ihan noin. Ja voi sanoa, että ne sitten toimii niin keksittynä niin syinä. Mutta se voi liittyä siihen oikeastikin, että niin jään miettimään paljon asioita ja niitä asiat pyörivät mun päässä. Niin ajattelen, että niin pelaamalla ehkä saisi niin rahaa ja helposti, nopeasti ja eikä tarvitse tehdä töitä. Olin väärin. Olin niin väärin. Väärin? Siis väärässä tarkoitin. Sori. Niin, olin niin väärässä. Mä myönnän. Ja siitä sitten niin tuli paha ongelma. Että siis siitä nopeasta rahasta haaveileminen. Eikä siitä ollut hyvä. Joo, sitten Mappi niin sieltä ohjasi minut. Oulussa oli semmonen Redi 62 vai 63, missä näitä autetaan ongelmassa olevia ihmisiä, esimerkiksi niin alkoholiongelmia, peliongelmia ja huumeongelmia ja tälleen. Niin mä kävin sitten siellä seuraavana päivänä. Kävin kertomassa mun omasta tilanteesta. Ja niin mä sain sitten sairasloma 2 päiväksi. Se oli torstai ja perjantaina ja plus viikonloppu sitten. Niin, no eihän se paljon auta. Mä sain myös lääkärin lausunto, että niinku voin käydä hakemassa lääkkeitä, koska sanoo, että mä en saa nukuttua jotenkin ja nuku huonosti. Ja siihen sitten lääkkeitähän sitten kirjoitettiin. Kävin hakemässä nekin. Söin ne ja eihän se paljon auta. Ja sitten masennuin.
päivä päivältä, miten nyt sanotaan, niin koko ajan niin pähenee sitä masennus, tai mulle tuli. Ja sitten eristäydyin entistä pahemmin tai pahempi, miten nyt sanotaan. Ja sitten aloin tykkäämään sitten yksin olemisesta, koska silloin on helpompi niin lähteä pelaamaan ja eikä kukaan häiritsemässä. Enkä halua käyttää joku häiritsemässä. Saa sitten keskittyä siihen pelaamiseen. No, eihän siihen ole mitään hyötyä. Turhaa käytin oma aivoni siihen turhaan paikkaan. Joo. Sitten siellä me melkein pääsee hoitoon. Semmoinen niin oli 3 kuukauden hoito. Että niin kuin, olisi saanut niin kuin, oma ohjaaja, mutta en päässyt heti, koska oli pitkä jono ja se oli vielä kevät. Oliko kesääkin vielä? Joo, oli se. Maaliskuu 2012, eikö 13. Vai oliko? Oli. Niin, ja sitten siellä sanottiin, että joo, me varataan sulle oma ohjaaja ja se tulee ainakin syksyllä pitäisi tulla, mutta ne sanoivat, että ainakin puoli vuotta saattaa kestää. No, mä odotin mielelläni, että no joo, kyllä mä jaksan, koska mä oikeastaan halusin niin päästä eroon pelaamisesta ja että jotta pääsin niin hoitamaan itseäni kuntoon, koska myös masennoin pahasti. Masentunut, joo, heti niin samana päivänä, kun mä kävin siellä Ready 63 talossa, saman tien mä lähdin sitten täys potti. Mä kävin laitamassa porttikielto. Kävin ottamassa valokuvaa ja sanoin, että mä pyydän tämmönen, voisitteko laittaa minulle niinku pelikielto, jotta en pääsisi sinne, koska sinne meni paljon rahaa, mutta pelasin paljon. No, sehän onnistui hienosti ja sehän vieläkin on vielä voimassa. No, sitä ei tarvitse miettiä, kun en halua mennä sinne. Toivottavasti enkä menkään. No, en lupaa mitään. Mutta se vaikka laitoin niinku itselle pelikielto siihen taloon, silti niinku pääsen pelaamaan noita ABC niinku huoltoasemilla, koska monta, ja sitten kaupoissa, jossa on näitä pelikoneita. Niin monta meni kaikki rahat. Ihan niinku viimeiset sentitkin lähti. Aivan sama paljon kuin se tuli. Tuli ja meni saman tien. No, mä yritin kyllä pyytää niinku pelikielto niinku S-kaupassa, myös ABC:llä, mutta siellä ei onnistu, että niinku ne voi laittaa pelikielto, koska se ei ole niinku heidän tehtävä se, että kukaako se pelaa ja kukaako ei saisi pelata. Paitsi alaikäiset ei tietenkään saa pelata. No, tietenkin sitten pelaisin siellä, missä saatiin niin pelata. Kyllä väsy
väsyin niin paljon, että masennuin paljon ja enkä jaksanut ajatella mitään positiivista ja nukuin huonosti. Joko nukuin päivällä ja öisin sitten valvoin pitkä. Siitähän se tuli sitten masennus pahenee vaan koko ajan. Ja sitten tapahtuukin niin, että samallahan mä hain töitä silloin, että yritin saada työpaikan. No, mä pääsin tonne Pietarsaariin töihin. Joo, mä pääsin tekemään näitä asentamoita kokoamaan vai miten sanoa, en tiedä, sori, mutta toivottavasti ymmärrätte mitä mä sanoin. Pääsiäitä mä pääsin sinne töihin. No, se oli hienosti, pääsin heti palkkahommiin ja olinkin tyytyväinen siihen ja oli hieno paikka, mutta pelaamisen takia sitten minut potketin pois sieltä. Se oli ihan minun omaa syytä pois sieltä. Mä myöhästyin, niin sen takia sitten jouduin lähtemään. Eikä millään tavalla niin voisi jäädä sinne. No en minäkään ottaisi kukaan, joka niin myöhästyy joka päivä. Tai niin jos pelaamisen takia, niin jos ei ole syytä, jotain niin järkevää syytä. Joo, no ei se mitään. No siitä sitten sainkin opikseen, että no niin, ei sitten toista kannattaa tehdä enää. Mä masennuin vielä entistä pahempi, koska menetin työpaikan, niin sehän on tosi kurja homma. Onneksi mä pääsin niinku heti seuraavana päivänä lomitushommiin tonne mun sijaisperheeseen. Se oli hieno minulle, ei tullut niinku katkoa. Se oli mikä pelastus niinku mulle. Mä pääsin sinne heti ja olinkin siellä sitten puoli vuotta. Sen aikaa kun hänen oma poikansa tuli takaisin armeijasta, niin mä olin siellä siihen asti. Ja sitten sen jälkeen lähdin pois. Oikeasti niin kuin mä lähdin opiskelemaan. Pääsin venefirmaan opiskelemaan ja se oli TE-toimiston koulutus. Niin. Ja sitten sielläkin mä pilasin mun omaa niin kuin pelaamisen takia, niin joudun lähtemään sieltä. Tai oikeastaan niin kuin jouduin keskeyttämään se koulutuksen. Yes. Ja se otti kyllä koville. Voin huonosti sitten sen jälkeen. En osaa ajatella enää mitään järkevää, että aina niin kuin meni pieleen. Se oli hieno mahdollisuus minulle annettiin, että mä sain niin kuin kokeilla, että olla ja tekemässä töitä siellä venefirmassa. Se oli hieno kokemus, mutta harmitti tosi paljon, että kun en pääse enää takaisin sinne. En mä tiedä, en ole soittanut takaisin sinne. Ehkä ne ymmärtäisi mua paremmin, jos mä kertoisin sitä tilanteesta, koska he eivät tiedä, että miksi mä en tullut takaisin sinne tai soittanut heille takaisin.
ehkä he ottaisivat minut mielellään takaisin, koska olin kyllä hyvää niin kuin tekemään töitä. Tai ainakin mä tykkäsin. Ja oli myös mukavaa pomaakin siellä työntekijä. Ehkä myöhemmin voisi ottaakin heidän yhteyttä. No, eipä sitä enempää. Jouduin kuitenkin niin pois sieltä. Ihan tyhmän oman tyhjyn tekonin takia. No, koska voin pahasti tai huonosti, niin mä sitten hain itselleni apua sinne avokuntoutukseen ja kävin siellä sitten kerran viikossa kertomassa, että kuinka voin ja pelasinko mä vai mitenkä selvisin ja olin samalla töissä. Mä kyllä vahvasti niin kuin yritin olla töissä ja pärjäsin erittäin hyvin siellä. No, työnantajani oli tyytyväinen siihen, mitä mä olin tehnyt ja suorittanut. Ja niin minäkin olen tyytyväinen siihen, mitä mä olin tehnyt heille. Joo, se riitti mulle, että molemmat olemme tyytyväisiä siihen työntekoon ja suoritukseen. Joo, mitä muuta? Niin, sitten mä kävin avokuntoutuksessa viikoittain ja sitten se ohjaaja sanoi, että heillä oli se mahdollisuus käydä semmoinen laitoskuntoutus, joka kestää niin kuin 31 päivää. Siellä sitten olisin siellä koko kuukauden, 1 kuukauden kestää. Kertoi sen siitä ja mä heti innostuin, että totta kai kyllä mä sinne haluan, että ehdottomasti, jos vaan pääsen. Niin hän sitten jutteli sitten seuraava vähän niin kuin korkeampi henkilö, joka niin kuin hoitaa rahaa hommaa, koska sehän ei ole mitään halpaa, että mennä sinne kuntoutukseen. Se on myös niin kuin kunnalle kalliiksi ja valtiolle kalliiksi. Pahoittelen siitä kyllä, mutta olen sitä mieltä, että ottakaa se pelikone pois sieltä pikkukaupoista. Tehkää pelipaikka niin oma paikkana. Esimerkiksi niin Kokkolassa olisi se hyvä, jos vaan oma paikka yksi. Jos jossain niin pelaajat voivat käydä pelaamassa siellä viisammat. Ja sitten sinnehän ei päästetä humalaisia eikä vanhuksia, jos ne on huonossa kunnossa. No, tuskin me sinne kukaan päästäisi, eikä lapsiakaan sinne päästettäisi. Mutta ongelmana, kun on pieniä kaupoissa ja kaikkihan ei valvoa, että on nähnyt videoita, jossa on niin alaikäisiä pelailee siellä täällä. Kukaan ei valvomassa. Ikävää kyllä, mutta jos olisi vain yksi paikka ja siellä olkoon pelaavat mitä tahansa, niin ihan sama, jos heillä ei koitu mitään peliongelmia. Kohan niin pelaa sen verran, että mitä on varaa ja sitten eikä siitä haittaa mitään. Saahan niin pelata tappaakseen aikaa tai jotain. Jos sieltä saa hyvää mieli, niin olkaa hyvä. Niin mä uskon, että
tuota eläkeläisiä pelaisi vähemmän, jos olisi vain yksi paikka yksi kunnissa tai kunnassa, miten nyt sanotaan. Eikä kaupoissa, eikä ehkä baari saisi olla ihan, en kiellä, mutta kaupoissa myös humalainen voi pelaa ja ihan kuka vaan. Niin. Se on huono homma. Ja sitten näitä pelimainokset saisi olla vähemmän tai ei mainosteta ollenkaan. Jos mainostetaan, niin mainostetaan vaan peliriippuvaisten kannalta, että miten kannattaako pelaa vai eikö kannata. Että ei kannata, me mainostetaan niin, että sinusta voi tulla 1 miljoonaa noista eurosta. Koska sehän on, no kyllä se jollekin on tullut, niin sehän on harvoin sattuu voittaa, mutta sä häviät pelaamisen takia, niin monet kärsii siitä ja sitten valtiolle tulee kalliiksi, kunnalle tulee kalliiksi, jotkut ei pysty tekemään töitä pelaamisen takia, eikä sitten heillä pitää maksaa näitä sairaspäivärahaa ja lääkkeitä ja ihan turhia. Noita pelikoneita ja pelijuttuja saa lopettaa, paitsi näitä tämmönen taitopelejä saa olla. Jalkapalloa, biljardia, keilaaminen ja tämmöisiä, että taidolla on väliä, että ehkä voi voittaa, jos olet oikeasti hyvä. Mutta älypelejä, ne vie vain sulta rahaa. Ja voi olla myös munatkin, jos se saa sulta. Se ei ihan totta. No, eipä siitä enempää. Joo, mitä vielä? Joo, tässä lukee, että kuka haki sulle apua. Tämmönen itsekirjoitus. No, minä ihan itse. Minä halusin ihan itse. Miksi? Onko joku pakottamassa? Ei. Haluan ihan itse. Mä halusin päästä eroon. Minä olin kova haluinen päästä peliriippuvuudesta eroon. Mutta en tiedä miten. Joten mä kävin sitten hakemaan itselleni apua. Koska omin avuin en päässyt niistä mitenkään. En vaan pysty. Kaikki rahat meni. Ja myös velkaakin kasaantui paljon. Niin minä itse hain itselleni apua tähän ongelmaan. Ja mä sain siihen apua. Ja pääsin myös hoitoonkin. Siinä olin tyytyväinen, koska uskalsin myöntää itselleni ja uskalsin myös tehdä asialle jotain ja sain siitä jotain myös, koska mä pääsin myös hoitoon. Se oli hyvä asia. Ja miten sain apua? No, tuo eka oli niin, että mä kävin avokuntoutuksessa ja sen kautta sitten mä pääsin sitten se laitoskuntoutukseen, joka kesti melkein puoli vuotta. Mä pääsin sinne 4. maaliskuuta ja loppui lokakuussa 10. päivä.
vuonna 2015. Nyt mä kerron se vuosikin. No niin, jäin kiinni. Mutta ei se mitään. Hyvä, että mä kerron. Koska haluatte tietää kumminkin. Niin. Se oli paljon hyödyllistä siitä, että mä olin siellä hoidossa. Ja sainkin paljon asioita niin kuntoon ja ensin kun pääsin sinne, niin heti niin mun rahaa ei mennyt siihen niin pelaamiseen, vaan mä ostan vaatteita sillä rahalla. Niin tilasin itselleni vaatteita, kun mulla oli vielä rahaa tilillä. Ja mä sainkin vaatteita, sitä mitä mä tilasin. Jos mä olisin 1 päivää vielä myöhässä, niin, tai jos mä en olisi päässyt sinne hoitoon siinä päivänä, niin mä olisin pelannut sillä. Se oli 260 €. Onneksi mä maksain laskun ja sitten mä tilasin myös itselle vaatteita ja kenkiä ja tämmöisen. Se tuli ja mä sain. Olin tyytyväinen siitä. Mä kerroin heti niille ohjaajille, että joo, mä tein tämmönen. Että hekin olivat tyytyväisiä siitä mun teosta. Se oli hyvä teko. Huomasin heti sitten, että siitä tuli apua. Ja sitten vaikka retkahdinkin hoidon aikana, mutta hyvänä asiana mä pystyn sanomaan heti heille, että joo, mä pelasin tämmönen, että ei se ole hyvä asia, mutta se on hyvä asia, että mä uskalsin myöntää sen, enkä salailla, että joo, mä olisin voinut salatakin, niin kuin monet muut tekee. Ei. Mä ajattelin, että siitä ei ole mitään hyötyä, vaan mitä enemmän salailua sä teet, niin siitä tulee vaan raskammaksi niin tunteille. Niin jossain vaiheessa se jäi kiinni kumminkin, niin että ei kannata salata, jos vaan mahdollista. Ei kannata harrastaa semmoistakaan. Niin, ja sitten, mä sain siitä anteeksi ja pääsin jatkamaan se hoitoon. Monet eivät saa sitä mahdollisuus, että uudestaan voi päästä. Se vaatii monia vuosia joutuu odottaa, jotta pääsi takaisin hoitoon. Mutta minun kohdalla olin niin iloinen, että mä pääsin heti takaisin hoitoon, vaikka jouduin lähtemään kotiin. Joo. En heitä syyttä enkä ollut vihainen heillä, vaan ihan itsellä, että pelasin. Niin. Itsellä oli vihainen ja oli vähän sekaisin, mutta ei se mitään. Sellaista sattuu. Minun täytyy vain hyväksyä, että en voi asialla mitään. Olisi voinut olla pelaamatta silloin. Mutta se tapahtui jo silloin. Pokerit. Ja sitten kuntoutuksen aikana sain itselleni oma edunvalvojan, ohjaajan auttamalla tavalla. Hänen avulla hän oli mukana ja se oli tosi kiva. Jos mä olisin yksin, en olisi pystynyt siihen enkä uskokaan, että saisin itselleni
oma edunvalvoja. Se oli oikein hyvä. Ja sitten pikkuhiljaa sitten raha-asiat selkeni ja pystyin myös sitten, koska mulla on oma edunvalvoja, niin eikä mun tarvinnut niinku keskittyä siihen rahaan, vaan keskityin siihen pelaamiseen asiassa. Tarkoitan niinku keskittyy siihen pelaamisen hoitamisessa, että mitä pitää tehdä ja mistä minun pitäisi tietää ja mitä minun pitäisi tehdä jatkossa. Ja sainkin siitä niinku tietoa ja vähän viisastunutkin vähäisen tiedon ansiosta. Niin, ja tein kovasti töitä siihen eteen, että ymmärsin jotain ja siitä tulikin hyötyä itselleni. Joo, että semmonen. Ja olin myös tyytyväinen siihen, että mä sain apua. Ja sitten, koska mä hain hoitoon tai kuntoutukseen, koska haluan oikeasti niinku lopettaa se pelaaminen niinku kokonaan, enkä senttiäkään. Mutta en osaa ajatella, että pystynkö mä siihen ollenkaan, että en pelaisi ollenkaan. En pysty lupaamaan. Mutta sen mä pystyn luvata, että mä pelaan vähemmällä. Vaikka oikeasti haluan niinku kokonaan pois. Jos mä pystyn siihen, se on hieno homma. Mutta mun aivossa on niin iso pelimaailma ja siinä on niinku valluttanut, niin minun on niinku vaikea olla ajattelemaan niinku olla pelaamatta koskaan. Mä ajattelin niin, että päivän kerrallaan, niin, tai yksi päivä kerrallaan, kyllä. Se on niin paljon helpompi ajatella. Tulevaisuus sitten jätetään sitten huomiselle. Tulee sitten mitä tulee. Joo. Joku lähtee viesti. No, mitä kaikkia tein siellä? No, käytin niinku näitä peliriippuvuudesta ja tein siitä tehtäviä ja selvitin ja käytiin niistä läpi ja keskusteltiin ohjaajan kanssa ja näin. Ja sitten raha-asian kanssa mä olin ihan niinku omasta tahdosta, mä luovutin heille pankkikortin, setelit, kolikoita, että kaikki mun rahat, että mä en halua pitää niitä itselleni, koska se iski sitten se pelihimo helposti ja sitten ehkä se ei ole hyvä minulle ja enkä halua, että minä niin joudun lähtemään niiden niin pelaamisen takia. Ja koska mä olin siellä, koska halusin olla pelaamatta. Sen takia mä olin siellä hoidossa. No, niinhän mä luovutin heille myös pankin lukuavain. Tai semmonen, niin mä en antanut niin pankin tunnuksen, vaan sitä avainluku siihen. Niin. Enkä pystynyt siirtelemään rahaa
enkä pysty ostamaan mitään, koska mulla ei ollut pankkikortti. Se oli hyvä, vaikka mulla tuli tosi paha mieli. Semmoinen niin masentunut ja tämmöinen raivo, että kun mä en saa käyttää sitä rahaa, että, koska se on mun rahaa ja mun pankkikortti ja mun oma. Kyllä se suututtaa, mutta mä myöhemmin nyt mä kiitän sitten, kun on rauhoittunut, niin mä sain semmoinen, että no, se on hyvä asia. Mä näin siinä, että se on hyvä asia ja sehän on minun omasta tahdosta ja se on minulle hyväksi. Niin, joo, kyllä, niin mä tein. Ja tietenkin heti kun mä sain rahaa siellä kerran, niin lipsähdyin sitten. Retkahduin. Joo, minä voin sanoa. Eli minulle ei kannata antaa rahaa ja eikä se kärsi, jos minulle annetaan rahaa käteisellä tai pankkitilillä. Joo, enkä halua pitää rahaa, ainakin toistaiseksi vielä. Ehkä myöhemmin, sitten kun olen vahvempi, niin silloin mä uskalla ottaa sitten vastaan, että kuinka sitten käy. Ensin pitää tehdä testi, että pystynkö pitämään rahaa, että niin en menisi heti pelaamaan, vaan ostaisin sitä, mitä oikeasti tarvitsen. Siihen mä yritän. Siihen asti, kunnes niin pystyn itse hoitamaan omat asiat. Ja että rahaa menee oikeasti niin vuokraan ja laskuihin ja puhelinlaskuihin ja ruokaan ja tämmöisen. Niin mä en halua niin pitää mitään seteleitä rahaa käteisellä tai kortilla. Ihan sama, joku muu saa hoitaa mun raha-asiat. Mä oon tyytyväinen siihen, että mulla on asunto, missä voi nukkua, on ruokaa, mitä mä syön, on vettä, mitä voi juoda. Ja se on suurin mulle, että olen onnellinen siitä, että mulla on katto, missä mä voin nukkua. Ettei tarvitsisi nukkua siellä pihalla. Se olisi tosi kurjaa sitten, jos joutuisi sinne nukkumaan siellä lumen hangessa. Se ei ole todella kiva. Se ei ole. Taisin tietää, vaikka en ole kokeillut. Enkä halua kokeilla. Niin, aina menee pitkälle tämä keskustelu, kun yritän keskittyä tähän, mutta mulla on paljon kerrottavaa, niin sen takia. No, joo. Jos teillä on mahdollisuus niin käydä avokuntoutuksessa ja sitten siitä eteenpäin pääsette laitoskuntoutukseen, niin kannattaa ottaa siitä vastaan. Älkää kieltäytykö, koska se on teille hyväksi. Se on teille hyväksi. Minulle tehtiin sopimus 31 päivä, eka jakso. Se on koko yksi jakso. No, minulle ei riittänyt. Se ei riittänyt, vaikka ensin mä ajattelin niin 31 päivä. Kuka kestää olla siellä 31 päivää? Minä en kestä. No, se menikin niin, että mä pyysin lisää aikaa ja sain. Ja tarvitsin vielä lisää ja sain. Ja tarvitsin vielä lisää ja sain. Olin niin onnellinen, että sain kunnalta apua siihen, että sain jäädä sinne kuntoutukseen jatkamaan sitä
peliongelman käsittelyä. Ja sitten olin siellä niin kuin turvassa. Se oli ihanaa tunne, että tietää olevansa niin kuin turvassa. Ja mä pelkäsin, että jos mä lähtisin kotiin, niin mitä mä tekisin. Ja mä voisin tehdä itselle, voi olla pahaa, kuolla, itsemurhaa ja kaikkea tämmöistä, varastaa, ampua joku. Enkä halua ajatella semmoista. Mä haluan olla hyvä ihminen ja järkevä ihminen ja mä toivon, että pelaaminen ei aiheuttaa minulle mitään suurempia ongelmia kuin rahaongelmia. Se riittää minulle. Se on minulle jo liikaa, että mulla on paljon velkaa. Jollakin mun velkaa voi olla pieni summa, mutta minulla se on valtava summa. Mä oon miettinyt, että miten mä niitä maksan takaisin. Ja olen aina toivonut, että mä pääsen töihin, sitten mä voisin heti maksaa takaisin. Mä en tarvitse rahaa ennen kuin mä saan maksettua noita velat. Mä tekisin mitä vaan, esimerkiksi työ voidakseni niin maksaa ne velat pois. Siihen mä pyrin. Joo. Mun mielestä se on hyvä ajatus, että ensin niin itseni kuntoon, eli terveydellisesti kuntoon ja sitten henkisesti. Ja myös tarvitsen myös läheisiä ja tukia henkilöitä, jotka voivat olla minulle tukena ja antaa neuvoa ja tämmöistä. Sehän mä tarvitsin. Ja enemmän ystäviä saisi olla. Se ei ole koskaan liikaa. Mä ollaan nyt tällä hetkellä aika vähän. Ja tällä hetkellä en osaa määritellä, että onko mulla ystäviä vai eikö ystäviä, koska mä hylkäsin heidät. Ja nyt sitten yritän päästä taas heitä kohtaa tai yritän ottaa heihin yhteyttä. No, en ole vielä uskaltanut vielä, mulla ei ole vielä rohkeutta siihen, että uskaltaisin ottaa heitä. Ne ei pure eikä tee mitään mulle pahaa. Se on vaan minussa itsessä kiinni. Ajattelen, että olen tehnyt heille huono ja kieltäytynyt heitä tai torjunut heitä. No, mä tarvitsen aikaa ja ehkä myöhemmin sitten, kun mulla on hyvä olla, niin mä sitten otan heihin yhteyttä ja kyllä ne minua vielä rakastaa. Eikä mä uskon, vaikka olen tehnyt heille pahaa. Joo. Toivottavasti he ymmärtäisivät, että mä yritän päästää näistä ongelmista eroon. Edes arvostaisivat sitä työtä, mitä teen ja mitä yritän. Joo. No ja tässä kysytään, että menisitkö uudestaan? Totta kai, jos vaan siihen saa. Sehän on ensimmäisenä, että maksusitoumus, mikä se nyt onkaan, tiedätkö? Maksusitoumus, joku semmoinen, että kun maksaa hoidosta ja sinä maksat itse sitten loput niistä osaa jäävää oma vastuu sitten. Mä toivon, että jos sinne uudestaan menisin, niin ei kyllä itse millään pysty maksaa. Se on niin kallis, että ainakin minulle. Se voi olla muille, että se ei ole niin kallis, mutta työttömänä ihmisen niin ei ole varaa siihen, vaikka haluaisi. No, onneksi
kuntaa voi auttaa tai valtio auttaa, niin onneksi. Mutta en mielellä, että en toivoisi, että muille tulisi sama ongelma, koska niin valtiolle menee liian kalliiksi. Älkää pelääkö niin paljon, että siitä tuli haittaa. Lopettakaa siihen heti, kun huomaatte, että nyt menette liian pitkälle. Jos lopettaisi silloin, kun vielä ehditte, kun vielä voitte, ennen kuin homma lähti käsistä. Jokos. Hyvä. Joo. Joo, totta kai mä menisin uudestaan sinne mielelläni hoitoon ja keskustelisin mielellään sitä peliriippuvuudesta ja hoitosuunnitelmista ja tälleen, koska se on niinku hyvä asia minun kannalta ja myös heille sitten lisää tietoa, että mistä kannattaa niinku kertoa ja mitä asiaa